Halutaan yhdistää lemmikin omistajat ja lemmikin hoitajat. Toimitaan verkon puolella, eli nettisivujen tai sitten applikaatioiden kautta. Eikö lemmikää enemmän ja enemmän hankitaan, halutaan pitää niistä parempaa ja parempaa huolta. Samaan aikaan työkiireet saattaa lisääntyä, sä et aina pääsekään, niin kun sulla tulee jotain matkaa. Sulla ei välttämättä ole sitä perhettä just siinä sillä kohtaa, että hei, voitko viedä kurren ulos. Palvelu on lanseerattu nyt vasta elokuun loppupuolella. Siellä on siis omat profiilisivut. Sinne vaan tekee sen oman profiilin, laittaa kuvia, kertoo vähän itsestään, kuinka monen vuoden kokemus mistäkin eläimistä, tykkäisikö hoitaa pientä vai suurta koiraa. Voi ihan itse päättää ne omat hintansa. Jos sä haluat tehdä sitä ihan vaan eläinrakkaudesta, niin sä voit laittaa 0 € sinne sun hinnaksi. No siellä siis profiilissa totta kai katsotaan, että tekstit on kohillaan, kuvat on kohillaan. Sitten siellä on puhelinnumero, saatetaan soittaa ja vähän jutella, että onko oikeasti lemmikkiystävällinen ihminen. Ja sitten siellä on kaikki, jotka näitä palveluja käyttää, pystyy rankkaamaan, antaa arviointeja. Meillä on nyt 10 Suomen suurimmassa kaupungissa, eli käytännössä siis koko Suomi on tällä hetkellä. Meillä on tällä hetkellä vain kissat ja koirat, niitä on eniten talouksissa tällä hetkellä. Toivon mukaan jossain kohtaa saadaan sinne kaneja, hamstereita, ehkä papukaijoja ja tällaisia niin kuin muitakin. Mutta näille on eniten sitä hoitotarvetta, niin näistä ollaan lähdetty nyt liikenteeseen.